Haluatko oppia suomea? Hyvä. Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tähän mennessä olet opiskellut 3 verbityypin taivuttamista. Tässä videossa harjoittelemme verbityyppiä numero 4. Neljännen verbityypin verbit loppuvat perusmuodossa tavuun ta tai tä. Viimeisen tavun edessä on jokin vokaali. Esimerkiksi verbi palata. Sääntö numero 1. Poistetaan viimeisen tavun T-kirjain. Saamme vartalon palaa. Sääntö numero 2. Lisätään vartaloon persoonapäätteet. Persoonapäätteet ovat samat kuin edellisissä verbityypeissä. Minä palaan, sinä palaat, hän palaa. Me palaamme, te palaatte, he palaavat. Toinen esimerkki, verbi haluta. Poistetaan ensin viimeisen tavun T-kirjain. Saamme vartalon halua. Lisätään persoonapäätteet. Minä haluan, sinä haluat, hän haluaa. Me haluamme, te haluatte, he haluavat. Huomaa, että hän muodossa lisäämme toisen A-kirjaimen, jotta saamme pitkän vokaalin. KPT-muutoksissa puhumme heikosta asteesta ja vahvasta asteesta. Heikko aste on 1K, 1P tai 1T. Vahva aste on 2K, 2P tai 2T. Verbityypin 4 verbeissä on perusmuodossa heikko aste. Esimerkiksi verbi pakata. Siinä on keskellä 1K-kirjain. Taivutusmuodoissa se muuttuu vahvaksi asteeksi, eli 2K-kirjaimeksi. Minä pakkaan, sinä pakkaan. Pakkaat, hän pakkaa. Me pakkaamme, te pakkaatte, he pakkaavat. Heikkoja asteita ovat myös ne muodot, joissa P on muuttunut V:ksi, T on muuttunut D:ksi, ja K jää pois. Esimerkiksi verbi luvata. Siinä on perusmuodossa heikko aste,
V-kirjain keskellä. Taivutusmuodoissa V muuttuu P:ksi. Poistamme ensin viimeisen tavun T-kirjaimen. Saamme vartalon lupaa. Minä lupaan, sinä lupaat, hän lupaa. Me lupaamme, te lupaatte, he lupaavat. Kaikissa verbeissä KPT-muutoksia ei kuitenkaan tapahdu. Esimerkiksi verbi kuvata. Siinä V säilyy myös taivutusmuodoissa. Joskus on vaikea tietää, milloin KPT-muutoksia tapahtuu ja milloin ei. Annan vinkin. Luvata verbiin liittyy substantiivi lupa. Siinä on P-kirjain, eli P tulee myös verbin taivutusmuotoihin. Verbiin kuvata liittyy substantiivi kuva. Siinä ei ole P-kirjainta, eli verbissä kuvata ei tapahdu KPT-muutoksia. Kolmas esimerkki, verbi pelätä. Perusmuodossa on heikko aste. Siinä ei ole K-kirjainta. Taivutusmuodoissa K-kirjain tulee mukaan. Minä pelkään, sinä pelkäät, hän pelkää. Me pelkäämme, te pelkäätte, he pelkäävät. Kun ajattelet sanaa pelko, huomaat, että siinä on K-kirjain. Silloin K-kirjain tulee mukaan verbin taivutusmuotoihin. Mitä luulet? Tuleeko verbiin pelata K-kirjain taivutusmuotoihin? Ajattele substantiivia peli. Aivan oikein, ei tule, koska substantiivissa peli ei ole K-kirjainta, sitä ei tule verbin pelata taivutusmuotoihin. Hienoa! Nyt sinä osaat taivuttaa jo 4 verbityyppiä. Seuraavassa videossa harjoittelemme verbityyppiä numero 5. Nähdään!